Me leikataan mun hiukset. Mut mulla on tosi puhtaat hiukset, niin mä nyt pesen ne ainakin kerran ja noin sit me aletaan tappamaan mun hiuksia. Sen jälkeen kun mä näytän aivan kuolelle ja tajutaan, että meidän pitäisi mennä anyway suihkuun, koska nämä pikkukarut, jotka mä leikkaan, niin tulee olemaan perses asti. Jos joku sanoo mulle, että mene parturikampaajalle. Siisti tyyli, mitä teet työksi? No mitäpä vittu veikkaat, parturikampaaja. Minä en ole maksamassa mitään 30 siitä, että joku fakappaa mun hiukset, kun mä voin fakappaa ne itse. No, katsotaan mitä tästä tulee. Tässä teille vinkki. Jos me halutaan saada sellainen psh-efekti, meidän pitää leikkaa kuin psh. Eli leikataan vaan kaikki tästä korvatkin. Ei, oikeastaan mä en tiedä mitä vitsiä minä teen. Toivottavasti tässä nyt tulee jotain. Mua pelottaa. Tää on joka kerta niinku helvettiä. Okei, mä teen sen. Okei. Nyt lähtee mun hiukset pois mun päästä. Ei juoksee. Miksi mä teen tätä? Mä en tiedä. Mä en tiedä mitä tästä tulee. Ehkä kalju. Eihän tää edes näytä niin pahalta. What? Ei tää. Okei, nyt jotain on kakka. Mä en tiedä onks tää niinku hyvä vai ei. Meidän pitää käydä suihkussa, niin sitten nähdään clean. Noin results. No kai tää on ihan... ei. No, tykätäänkö me lopputuloksesta? Ainakin nyt minulla näkyy korvat. Ne on mulla olemassa. Usko tai älä. I don't freaking know. En mä tiedä. Onks tää nyt se, mitä me haluttiin? Mutta joo, no niin, heippa!